Kylläpä täällä luolassa on kylmä. Nuotio ei lämmitä tarpeeksi. Asemies! Jos ei luolaa saada lämpimämmäksi, emme ikinä saa kokeiluamme valmiiksi. Malta mielesi, Teela. Hiukan kärsivällisyyttä. Kyllä luola vielä lämpiää. Saapa olla kylmä. Orko! Mistä kummasta sinä tänne tulet? Onko Pääkallolinnan valtias antanut sinulle tehtävän? Oikein arvattu, Teela, Eternian valtiatar. Mutta kuten tiedät, valtiaamme on varsin omapäinen. Häntä ei näkynyt. Ehkäpä siksi, että minä ajattelin vain sinua. Ihanko totta, Orko? Ajattelitko sinä minua? Totta joka sana. Kuulin, kuinka sinä palenat. Orko, ethän sinä voinut kuulla, että minä palelin. Kuulinpas. Hampaasi kalisivat. Arvelin, että minun pitäisi taikoa jotain lämmikettä sinulle. Vai lämmikettä? Se olisikin ihana, Orko. Mutta mitä? Nuotio ei lämmitä tarpeeksi. Eikö sittenkään, vaikka minä puhaltaisin siihen. Loihtisit mieluummin lisää puita, Orko. Saisimme suuremman nuotion. Jeppei! Nyt sen keksin! Peitettä täällä kaivataan! Vuori meidät peitä! Peite meille heitää! Teela, varo! Luolan katto tippuu niskaamme. Koko luola luhistuu. Juokse! Tuonne päin! Ulos luolasta ja äkkiä! Orko, taisit erehtyä peitteestä. Se oli luolan peite. Aina roiskuu, kun rapataan. Tuhosit luolan, Orko. Mitä ihmettä me nyt teemme? Mitä kummaa? Taivasta laskeutuu jotakin. Se välkehtii ja kimmeltää. Ihan kuin ilma olisi täynnä pieniä timantteja. Pikemminkin se muistuttaa sumua. Upeampaa sumua en ole eläissäni nähnyt. Se on tähtisumua. Sitä se on. Tähtisumua. Stardust. Maailmankaikkeuden kallisarvoisin aarre. Tähtisumu. Stardust. Minun on ihan pakko taikoa jotain heti paikalla. Odottakaa! Ei, Orko, ei. Älä taio mitään. Miksen? No kai olet itsekin huomannut, ettei taikurikykysi viime aikoina ole olleet kaikkein vakuuttavimpia. Katsokaa. Sumusta kehkeytyy jotakin. Pallo. Se loistaa ja säteilee kuin aurinko. Mutta nyt se hävisi. Tähtisumu hävisi aivan yhtäkkiä. Jokin häivytti sen pois. Jokin muka. Se on Skeletor! Pahojen voimien valtias. Skeletorpa hyvinkin oi Teela, Eternian valtiatar. Minä olen Skeletor, pahojen voimien valtias. Minä anastin sinulta tähtisumun. Sen avulla minusta tulee maailmankaikkeuden valtiastakin mahtavampi. Entäs sinä? Miten sinun käy? Teela, Pääkallolinnan noitavelhon tytär, Eternian asemestari Asemies ja lentävä trollanilainen Orko kiiruhtivat linnan pihaan, missä kuninkaan poika Adam istuskeli auringonpaisteessa ja ihasteli kukkia, tiikerinsä Kringerin kanssa. Adam! Joko olet kuullut? Mitä hän muka olisi voinut kuulla, Orko? Katso nyt. Hänhän vain paistattelee päivää ja torkkuu. Mitä oikein on tapahtunut? Miksi olet noin kiihtynyt, Teela? Minä tein taikoja. Tiedäthän, että olen erinomainen taikuri. Mikäli minä oikein muistan, sinä olit joskus hyvä taikuri. Kotiplaneetallasi Trollanilla olit kuuluisa taikavoimistasi,
Mutta täällä taitaa asia olla aivan toinen. Nyt kyllä erehdyt, Adam. Se olin minä, joka loihti tähtisumun esiin. Kallisarvoisen tähtisumun, jolle mikään muu koko maailman kaikkeudessa ei vedä vertoja. Niinkö? Orko puhuu totta, mutta paha Skeletor varasti sen. Skeletor. En siedä enää koko nimeä korvissani. Jättäkää minut ja Kringer rauhaan. Viihdyn paremmin kukkieni parissa. Sinulle ei kyllä kannata kertoa yhtään mitään. Ei totisesti mitään. Sinun on puututtava asiaan, Adam. Sen totta vie teenkin, asemies. Älä huoli. Otan Skeletorilta tähtisumun takaisin. Jos hän pääsisi valtaan, päivämme olisivat luetut. Odotahan. Vedän miekkani esiin. Kringer, liikkeelle! Haluan olla rauhassa. Sitä paitsi tämä kaikki on minulle aivan liian vaarallista. Anna minun olla, He-Man. Minua pelottaa. Kautta Pääkallolinnan mahdin minulla on taikavoimaa! Loitsu vaikutti kuten aina, ja pelokkaasta tiikeri Kringeristä tuli ylväs satuloitu taistelutiikeri, joka karjuen valmistautui taistelemaan pahan voimia vastaan. Skeletor saa tuntea meidät nahoissaan! Teelan poistuessa pettyneenä paikalta, prinssi Adamista tuli He-Man, vahvoista vahvin, ja Kringer muuttui pelottavaksi taistelutiikeriksi. Vain Orko, asemies ja noitavelhot Zoar olivat perillä prinssi Adamin salaisuudesta, kun taas Eternian kuningas ja Teela pitivät prinssiä hemmoteltuna jänishousun. Taistelutiikeri, He-Man selässään, lentävä Orko ja mitä ihmeellisimpiä aseita valmistava asemies lähtivät Eternian linnasta valmiina taistoon. Mutta Skeletor oli riemuissaan. Tähtisumu. Stardust. Meillä on se. Meillä on maailmankaikkeuden kallisarvoisin aarre. Nyt me voimme tuhota He-Manin. Eternia on meidän. Niin, mestari. Lakkaa ruoskimasta niitä variksia, petomies. Valmistaudu viimeiseen koitokseemme. He-Man on lähtenyt Pääkallolinnasta. Minä tuhoan hänet ja hänen ystävänsä. Sinäkö? Minä sen teen, petomies. Sinä olet pelkästään minun apurini. Alatko vihdoin tajuta? Kyllä, herra. Sinä olet mestari. Vai mestari? Niin olenkin. Ja olen saanut lopullisen voiton. Tähtisumu on käsissäni. Valta on minulla. He-Man on pian mennyttä miestä. Mutta miten aiot tuhota He-Manin? Etkö nähnyt, että häilytin tähtisumun Pääkallolinnasta tänne asti? Kyllä, Skeletor. Se oli oikea mestarin taidon näyte. Minä anastan He-Manilta vallan miekan. Häilytän sen tänne niin, että hän jää aseettomaksi. Ja sitten... ja sitten...